Pikkuprinssi istui kuninkaanlinnan ruokasalissa. Oli aamu ja hän oli aloittamassa aamiaisensa. Äiti kuningatar toi hänelle voileivän. Pikkuprinssi katsoi leipäänsä. Kiitos äiti kuningatar tästä herkullisesta voileivästä. Kuinka kauniisti sinä kiität, pikkuprinssi. Mutta älä kiitä yksin minua. Minähän vain levitin leivälle voita. Kiitä myös häntä, joka leivän leipoi. Silloin pikkuprinssi hyppäsi alas tuoliltaan ja juoksi linnan keittiöön. Siellä hän tapasi leipuri. Kiitos leipuri leivästä. Äiti kuningatar teki siitä minulle herkullisen voileivän. Kuinka kauniisti sinä kiität, pikkuprinssi. Mutta älä kiitä yksin minua. Minähän vain leivoin leivän. Kiitä myös häntä, joka jauhoi leipään jauhot. Pikkuprinssi pinkaisi kaivonkannelta juoksuun. Hän nappasi polkupyöränsä ja polki hiekkatietä aina myllylle saakka. Mylläri istui myllyn portaalla ja pikkuprinssi istahti hänen viereensä. Kiitos mylläri jauhoista. Leipuri leipoi niistä leipää ja leivästä äiti kuningatar teki minulle herkullisen voileivän. Kuinka kauniisti sinä kiität, pikkuprinssi. Mutta älä kiitä yksin minua. Minä vain jauhoin viljan jauhoiksi. Kiitä häntä, joka viljan pellollaan kasvatti. Hei, pikkuprinssi! Minulla on sinulle asiaa. Maamies pysäytti traktorin. Kiitos, maamies, viljasta. Mylläri jauhoi siitä jauhoja, leipuri leipoi jauhoista leipää ja leivästä äiti kuningatar teki minulle herkullisen voileivän. Maamies nousi pois traktorin päältä ja pikkuprinssi kiipesi ketterästi traktorin penkille. Kuinka kauniisti sinä kiität, pikkuprinssi, mutta älä kiitä yksin minua. Minä vain peitin siemenet mullan alle ja sitten korjasin sadon. Kiitä pellon mustaa multaa, sehän se viljan kasvatti. Silloin pikkuprinssi hyppäsi maahan traktorin päältä. Hän meni pellon laitaan, otti multaa käteensä ja sanoi. Kiitos pellon musta multa, sinä kasvatit siemenistä viljaa. Maamies korjasi viljan talteen, mylläri jauhoi viljasta jauhoja. Leipuri leipoi jauhoista leipää, ja leivästä äiti kuningatar teki minulle herkullisen voileivän. Sinä kiität kauniisti, pikkuprinssi, sanoi pellon musta multa. Mutta älä kiitä yksin minua, minä annoin vain siemenille ravinnon. Kiitä myöskin sitä, joka antoi niille valon ja lämmön. Pikkuprinssi katsoi taivaalle. Siellä loisti suuri lämmin aurinko. Kiitos loistava aurinko. Sinä annoit siemenille valon ja lämmön. Aurinko hymyili pikkuprinssille. Sinä kiität kauniisti, pikkuprinssi, mutta älä kiitä yksin minua. Kiitä myös sitä, joka kostutti pellon, antoi siemenille vettä. Samassa harmaa sadepilvi peitti taivaan ja piilotti auringon taakseen. Pikkuprinssi huusi pilvelle. Kiitos harmaa sadepilvi. Sinä annoit siemenille vettä. Aurinko antoi valon ja lämmön. Pelto antoi ravinnon. Siemenestä kasvoi viljaa. Maamies korjasi viljan talteen. Mylläri jauhoi viljasta jauhoja. Jauhoista leipuri leipoi leipää. Ja leivästä äiti kuningatar teki minulle herkullisen voileivän. Sinä kiität kauniisti, pikkuprinssi, sanoi sininen sadepilvi. Mutta älä kiitä yksin minua. Kiitä myös häntä, joka antoi siemenille elämän. Silloin pikkuprinssi seisoi harmaan sadepilven alla aivan hiljaa ja mietti.
Hän asteli hiljalleen kirkkoon, polvistui alttarikaiteelle, risti kätensä ja kiitti Jumalaa.